Kielen mä en sanonutkaan vielä kädestä päivää. Käsipäivää ei sanottu, muen. Muodo. Te olette taas ilmeisesti hynttyyt kimpassa. En mä tarkoita, että teillä on niinku suhde, mutta niinku... Hyvä. Kato, kaikkea ei voi televisiossa niin paljastaa. No siis ollaan käyty soittelemassa jo kolme kertaa ja tässä pikkuhiljaa loistavia uusia kappaleita estellään toisillemme ja tota, käypästi joskus palataan ihmisten ilmoillekin, vaan ensin vaan hyvä on kuulemaan sinua paljon. Silloin kun sä olit meillä kylässä viimeksi, niin puhuttiin siitä, että oli pientä epätietoisuutta siitä, että koska teille on sovittu tapaaminen ja mihin ja näin poispäin, mutta sujuuko kaikki ongelmitta ja suunnitelmien mukaan kaikki oli samassa paikassa yhtä aikaa? Oli tosi, mä olin tulos kyllä 15. päivä, mutta mä olin onnellisesti kuitenkin Suomessa jo, ettei ollut mitään ongelmaa. Mä en niin muistanut, että oli bändin syntymäpäivä 12.9. tämä kuvio, mutta kyllähän siellä Neronessa oli hyvin kaunis hetki. Oli, me tosiaan 3 tuntia me ensiksi juteltiin niinku niitä näitä. Parran kasvusta ja retkistä ja sähän matkustelit aika paljon. Joo. Tai siis mä muuta tehnytkään kuin matkustelin. Se on hauska, Kauko Röyhkeys on kasvattanut parran nyt. Ja sä oot tehnyt tuon saman homman. Koska sulle tulee parta. Kasvaatko sulle parta? Sitten kun se rupee kasvaa tuossa, verrataan nyt 15 vuotta. Että. Eikö se ole yleensä se hetki aina popparin elämässä, kun tulee alkaa ne vaikea kausi, tulee nyt vähän taiteellisimpia levyjä ja niin edespäin. Että meillä tulee nyt puolitaiteellinen levy, kun kielon parta ja ollaan mukalla on jo silleen. Tästä päästään ihan törkeän hyvällä aasinsillalla siihen, että mä oon kuullut huhua ja mulla on kerrottu näin, että ensi vuoden puolella pitäisi olla jotenkin uutta materiaalia kasassa niin kuin ihmisten ilmoille. No, niin, mäkin oon kuullut huhua, että siitä on hyvä lähteä. Ei kyllähän aikarajat aina hyvin, mutta tässä on niin kuin ehkä varmaan tärkeämpää olla silleen hötkyilemättä, ettei tapa niin kuin mitään silleen. Tai antaa nyt, kun meidän pitää kuitenkin vähän niin kuin silleen löytää tää juttu kliseenomaisesti sanottuna, niin Tätä meidän studiobändi nykyään. Niin kuin silleen uudestaan, ettehän niin kuin eka levy, toi on kuitenkin niin selkeä homma, että me ollaan tehty 10 vuotta ja Kalle on tehnyt soul-levyä kaikkea, niin kyllähän siihen pitää saada joku sellainen oikeasti joku pointti, miksi ne tehdään. Niin sen takia ei pidä silleen kiirehtiä, mutta totta kai yritetään niin nopea kuin pystytään. Niin. Nyt ainoa suunnitelma meillä on, että me tehdään ensin valmiiksi biisejä, estää niitä pelkkiä uusia biisejä keikoon, tehdään tavallaan uusi ensimmäinen levy ja mennään vasta sitten studioon. Että kaikki muut suunnitelmat on semmoisia, jotka tietää jo etukäteen, ne varmaan. Eli se, että me tehtäisiin vihainen levy, niin varmaan se tarkoittaa käytännössä sitä, että tulee semmoisia akustisia balladeja pelkästään. Oletteko te nyt pehmennyt? Siis tosta tulee se, että kun kuitenkin on uraa takana ja bändi on ollut kanssa tietymään. Oletteko te pehmennyt? Mielestäni. No. Toivottavasti ainakin ihmisinä silleen, että voidaan silleen jubailla vähän rennommin. No 30 mittarissa, niin ei siinä enää. Itse asiassa hirveän moni aika hauska, moni kenet mä oon tavannut ihan muista kulttuureista ihmisiä on sanonut, että no kato 30 kun tulee mittariin, niin sit se hellittää. Että kyllä joo, kulmat hioutuu, mutta ei välttämättä. Kyllä me nyt varmaan yritetään pitää niinku musiikista tai sarnaa kuitenkin, ettei me tehdä mitään sellaista. Niin olisi naasta, että jos lähtee kiertueelle uusia biisejä heittää, niin ne olisi rockibiisejä. Ja tavallaan se meininki olisi siinä, mitä levylle tai pitää. Tai sitten ei. Kuule monella tavalla tää juttu nyt. Niin. Mikä olisi semmoinen suuri, jos te saisitte tehdä mitä vaan, tai oikeasti saatte tehdä mitä vaan. Mutta joka tapauksessa niin, että se myöskin onnistuisi, niin mitä te tekisitte Don Juanolle? Mä haluan semmoset chillipippurilevyä, että me soitetaan aika pitkälle pohjat livenä sisään ja lauletaan. Tehdään semmonen dogmalevy, ettei mitään päällekkäin säännöksiä ja muita. Se on mun mielestä makea. Noissa uusissa biiseissä, mitä meillä nyt on ollut, niin on jopa tavallaan niinku iisimpiä balladibiisejä. Kiin on tehnyt pari tosi kaunista biisiä matkalla, niin ollaan sovitettu ne sellaiseen jäntevään muotoon, että siinä on niinku... Kuulostaa mun mielestä sellaista musiikille, minkä mä haluaisin viedä, koska mun mielestä on luonut, meidän juttu on se, että me ollaan oltu pitkään yhdessä ja nyt vasta me ollaan pikkuhiljaa osataan soittaa yhdessä, niin miksi me ei käyttäisi sitä hyväksi ja tehtäisi tavallaan levy, mikä perustuu sen jutun vahvuuksiin. Että me ollaan soittajana kanssa yhteyttä. Toistamatta itseämme. Aivan. Toistamatta itseämme. Ei vaan siis niin. Paljonko meillä on tässä aikaa, että kuinka pitkä tarina? 55 sekuntia, ei kauhean pitkään tarina. No mut kysy, sulla on kuitenkin joku hyvä kysymys. Ei, mä ajattelin vielä kysyä sitä, että kun meillä on tää teemapäiväidea. Me ollaan kiitettävästi saatu kaiken maailman rokkareita paikalle, jotka meidän mielestä kuuluu tavalla tai toisella tämmöiseen nuoremman kastin Rock'n'Roll All Stars -porukkaan. Tänään ei ole Andyä eikä ole Remua, eikä siis tälleen he on sitten asiassa ihan omassa kategoriassa, niin minkälaista on olla rokkitähti Suomessa?
Tää on kuitenkin rokkitähtien lintukoto tavallaan. No siis me ollaan nyt puoli vuotta just varmasti käyty läpi sellaisia asioita, niitä huonoja puolia, mitä rokkitähden Suomessa olemassa on ollut, kun ollaan alkaa miettiä asioita muita, että tällä hetkellä ei ole miten, mikään fiilis, että olisi mikään tähti tai jotain vastaavaa. Me ei ole tehty pitkä aikaa mitään levyä ja ketään meitä ei kukaan tule kuka niin kadulla häiritsemään tai K-kaupan lihatiskillä, niin tota, missä mä en kyllä käy, koska mä en syö lihaa koskaan, niin tuo ahdistelee tätä vastaavaa. Mä en usko, että meillä on koskaan kellään ollut sellainen fiilis, että me ollaan hirveä tähtiä. Paitsi Kiina tietysti, sen takia niin. Se piti lähteä ulkomaille pois. Mut heti kun kissa on poissa, niin hiiret hyppii pöydällä. Tämä oli ainoa fraasi, minkä olin päättänyt sanoa. Nyt on järjestys palannut takaa, laki ja järjestys, Kiina on palannut. Auktoriteettisena partahirmona, niin kaukoröyhkämaisesti. Näin, tähän on oikein hyvä päättää. Kiitos, kun pääsitte poikkeamaan. Me jäädään sitten katsomaan, mitä teille oikein käy ja tuleeko pippurilevyä. Ja seuraavaksi...